Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Alkuvuoden aikana pörssistä ei ole uupunut vauhtia oikeastaan ollenkaan, mutta tällä hetkellä ne pörssit on vähän rauhoittunut. Mietitään, että mistä se oikein johtuu. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Pörssit tosiaan niin ne on rauhoittuneet nyt tässä oikeastaan viimeisen viikon kahden aikana, että on ollut hirveätä nousukiito oikeastaan koko alkuvuosi. En tiedä mistä syystä, mutta nyt sitten taas toisaalta pörssit on rauhoittuneet, enkä tiedä edelleenkään, että mistä syystä, mutta ilmeisesti sulla on jonkinnäköisiä pointteja heittää, että mistä tämä voisi johtua. Joo, tosiaankin huolimatta siitä, että ollaan saatu kyllä mielenkiintoisia makrolukuja, jotka on historiallisesti tai viimeisten kuukausien aikana heiluttanut aika paljon markkinaa, niin nyt nähdään, että ihan samanlaista vaikutusta niillä ei enää ole ollut. Ja etenkin tämä niin kuin helmikuun ajan pörssit on mennyt oikeastaan niin kuin tämmöistä sivuttaisliitoa vaan, ei ole isompia liikkeitä tullut. Et siinä mielessä niin kuin selkeätä rauhoittumista on nähty ja keskuspankin puhe, että inflaatioluvut ei ole heiluttanut markkinaa samalla tavalla kuin aikaisemmissa kuukausissa. Et jotain niin kuin huomattavaa tuolla markkinoilla on tapahtunut ja spekuloidaan vähän tänään siitä, että niin kuin mistä on kyse. Mutta mennään ekana tuonne graafien puolelle vähän katsomaan, että miltä se liike on näyttänyt. Tuttuun tapaan SP500, mutta tällä kertaa kuukausgraafit. Ja niin kuin tästä näkyy, niin tämä tämän kuukauden kynttilä, toki kuukausi vielä ohi, mutta joka tapauksessa tähän mennessä, niin se on hintsun verran pienempi kuin nämä aikaisemmat kynttilät. Tuossa noin aikaisemmat kuukaudet, mitä ollaan oikeastaan koko vuonna 2022 nähty, niin ne on ollut aika valtaviakin jotkut, ja liike on ollut ihan todella huimaa, ja siinä on tradeilla ollut kyllä pelipaikkoja suuntaan jos toiseenkin. Mutta nyt sitten tänä vuonna, niin vaikka ollaan nähty kova nousu tammikuun aikana, niin nyt tämä helmikuu niin on selkeästi ollut ainakin tähän mennessä paljon rauhallisempi. Joo, tosiaankin tämä kuukauden range, eli tuolta pohjasta huippuun, niin on vaan 160 pistettä SP:n puolella. Eli se on huomattavan paljon pienempi, mitä nuo aikaisemmat kuukaudet. Jos katsoo vaikka noita viittä aikaisempaa, niin ne on ollut 300-400 pistettä, ja viime vuonna nähtiin tuommoisia 400-500 pistettä kuukausirangeja. Eli se on huomattavasti pienempi. Toki tässä on vielä viikko aikaa, eli tuo range voi kasvaa tässä, mutta toistaiseksi ainakin näyttää siltä, että selkeästi se volatiliteetti on alkanut laskemaan tuolla. Markkinat on alkanut rauhoittumaan ja loppupeleissä se on ihan niin kuin hyväkin merkki, jos miettii niin kuin uuden potentiaalisen härkämarkkinan kannalta, niin yleensä sen niin kuin kovan volatiliteetin jälkeen, kun palataan siihen nousutrendiin, niin myös se volatiliteetti ja heilunta vähenee siinä vaiheessa. Et jos hypätään tuosta kuukausigraafilta suoraan tuntigraafille, niin tässä nähdään oikeastaan tämä helmikuun range, eli tässä on helmikuun 1. päivä ja samalla helmikuun pohja nähdään täällä, eli käytännössä helmikuun aikana ei olla menty yhtään mihinkään, toistaiseksi ollaan menty niin kuin tämmöisessä 160 pisteen rangeissa ylös alas koko ajan edes takaisin, eikä ollut niin kuin selkeitä suuntaa markkinalla sen vahvan tammikuun startin jälkeen. Että tämä muistuttaa aika selkeästi sitä, mistä puhuttiin sitten taas, että mitä meillä tapahtuu joulukuussa, eli silloinhan meillä oli tämmöinen aika samanlainen tilanne, eli mentiin sivuttain taas pitkän aikaa, ja sen jälkeen taas kun saadaan se breakout siitä rangeista, niin nähdään sitä vähän isompaa trendaavaa liikettä johonkin suuntaan. Että nyt ollaan aika samantyyppisessä tilanteessa, että kysymys on, että kumpaan suuntaan tällä kertaa sitten breakataan tuosta rangeista, mikä ollaan luotu tässä helmikuun aikana. Sitten jos vilkaistaan vielä tätä tuttua ja turvallista päivägraafia, niin täällähän tämä tilanne näyttää edelleen positiiviselta, vaikka ollaankin nyt ehkä viime päivät tultu vähän kovemmin alas, mutta tässä ei vieläkään teknisesti tunnu olevan mitään hätää, että niin kuin olet monesti tuonut tuon 3900 tason, mikä on sitten tuolla 200 liukuvan alapuolella, niin jos sinne asti valahdetaan, niin sen jälkeenhän tämä tilanne on totta kai täysin muuttunut, mutta niin kauan kuin ollaan tuossa edes näiden kahden hitaamman liukuvan keskiarvon päällä, plus sitten tämä, että kun ollaan tultu kumminkin aika paljon ylöspäin tänä vuonna, niin tämä tämmöinen sivuttaisliike tai jopa pienesti alaspäin, niin se on täysin normaalia. Pörssi ei mene ainoastaan yhteen suuntaan, vaan se menee aina ylös, alas, sivuttaa sinne tänne tonne. Et nyt tämä on melkein jopa ollut vähän jopa niin kuin odotettu liike, että saataisiin jonkinnäköinen korjaus, koska onko tämä nyt tänä vuonna tullut 10-15 pinnaa, mitä tämä SP500 on tullut tämän vuoden aikana, että se on aika raju rykäsy kumminkin tuollain 1,5 kuukautta. Joo, tosiaankin
vähän yli 11% tultu tuolta joulukuun pohjista tuohon kaikista korkeimpaan noteraukseen tuossa helmikuun alussa. Eli tämmöinen liikekin vaatii aina sitä korjausliikettä, ja tosiaan jos mitataan sitä vaikka tuolta vielä lokakuun pohjasta, niin silloinhan tämä liike on se yli 20% justiinsa. Et siinä mielessä tämä on täysin normaali, että korjaillaan, ja loppupeleissä ollaan saatu myös niin kuin vähän heikompiakin uutisia. Esimerkiksi viime viikolla nuo inflaatioluvut, ne meni täysin odotuksiin, mutta kuitenkin se kuukausitason inflaatio nousi 0,5% tammikuun aikana, eli siinä mielessä meillä oli niin kuin vähän niin kuin heikompaa inflaatiodataa tällä kertaa tarjolla, eli ottaen huomioon sen sekä sitten noi tuottajahinnat, mitkä saatiin vielä torstaina pari päivää myöhemmin, kun saatiin se CPI-luku, niin niistäkin saatiin vähän yllättävänkin heikot luvut, eli siinä mielessä markkina on pysynyt aika hyvin ylhäällä huolimatta siitä, että inflaatio on vähän niin kuin yllättänyt ylöspäin, ja sen lisäksi selkeästi ollaan nähty korkopuolella, että niin korko-odotukset niin ohjauskoron suhteen, kun sitten korkomarkkinat ylipäätänsäkin on ollut nousussa, mikä viime vuonna erityisesti laski sitten osakkeita kyllä. Eli jos katsotaan vaikka jenkkien 10-vuotista korkoa, niin tämä oli ehkä se suurin tekijä viime vuonna, joka laski noita markkinoita, ja viimeinen niin kuin vahva pomppu, mikä nähtiin joulukuussa täällä jenkkien 10-vuotissa, niin se aiheutti selkeää laskupainetta osakemarkkinoilla, niin kuin muistetaan. Nyt tämä pomppu, mikä on nähty, niin on ollut itse pikkasen vahvempi vielä mitä joulukuussa, ja siitäkin huolimatta noi osakemarkkinat on aika hyvin pysynyt siellä niin kuin vuoden huipuissa, joten sekin on ehkä niin kuin yksi positiivinen signaali osakemarkkinoiden kannalta, että huolimatta siitä, että ne korko-odotukset on noussut näinkin vahvasti kuin ne on noussut, niin ei olla nähty laaja-alaisempaa laskua tuolla markkinoilla. Eli jos laitetaan vielä tuon SP500 graafin päälle toi koron liike, ja tässä on nyt toi korko käänteisenä, eli silloin kun toi keltainen tuossa lasken, tarkoittaa sitä, että korot on ollut nousussa, ja niin kuin näkee, niin näissä on tosi selkeä korrelaatio tuossa viime vuoden aikana, eli usein nuo trendikäännökset koron sekä markkinan välillä osuu aika samoihin kohtiin, ja on ihan selkeä korrelaatio, ja jos zoomataan tänne vähän lähemmäs, niin nähdään tosiaan tuossa joulukuussakin samaan aikaan, kun korot lähti taas nousemaan, eli keltainen käyrä meni alaspäin, niin nähtiin tämä korjausliike tuolla markkinalla. Sama juttu tuossa niin kuin syksyn puolella ja aikaisemminkin tuolla kesällä. Mutta nyt kun me ollaan nähty samanlainen liike tuolla koroissa, taas korot on noussut, niin samaan aikaan kuitenkin niin kuin tämä osakemarkkinan liike on ollut selkeästi huomattavasti pienempi kuin mitä ollaan aikaisemmin nähty. Eli osakkeet on pitänyt pintansa huolimatta siitä, että korot on ollut selkeässä nousussa tässä niin kuin viimeisen kuukauden ajan. Niin kuin tuossa katsottiin, niin pörssi on ollut hyvinkin vahva, jopa sieltä niin kuin lokakuusta asti, mutta Euroopassa varsinkin, niin täällä tämä vahvuus on ollut vielä kovempaa kuin Jenkeissä. Joo, tosiaankin osa Euroopan pääindekseistä on jo uusissa kaikkien aikojen huipuissa. Eli jos katsotaan Britteihin tai Ranskaan, niin ne indeksit on noussut jo uusiin kaikkien aikojen huippuihin. Tässä kuvassa tosiaankin näkyy noi vanhat huiput tuolta vuodelta 2021-2022, ja punaisella näkyy britit, jotka on noussut uusiin huippuihin, ja myös Ranskassa käytiin pikkasen tuon aikaisemman huipun yläpuolella viime viikolla. Näistä kaikista heikoimpana on toi Saksan DAXi, joka näkyy tässä kuvaajassa sinisellä, eli Saksassa ollaan noustu tuommoinen 30% tuolta syksyn pohjista ylöspäin, ja ollaan noin 5% tuon kaikkien aikojen huipun alapuolella. Eli tosiaankin nämä on niin kuin ihan selkeästi nämä pääindeksit Euroopassa noussut uuteen härkämarkkinaan, ja osittain rikkoo jo niitä vanhoja huippujakin, eli on niin kuin aika vaikea enää perustella sitä niin kuin karhuskenaarioa tai karhumarkkinarallia tämmöisessä tilanteessa, missä ollaan kaikki aikojen huipuissa tai lähellä kaikkia aikojen huippuun. Et siinä mielessä aika mielenkiintoista, että vieläkin nähdään paljon puhetta siitä, että markkinakommentaattorit tai muut osakemarkkinaa läheltä seuraavat on aika niin kuin negatiivisia osakkeiden suhteen ja puhuu edelleenkin tästä niin kuin karhumarkkinasta, missä ollaan oltu. Ja jos katsoo vaikka tuonne Jenkkienkin puolelle, niin itse asiassa niin kuin uusimmassa Bank of American kyselyssä, kun kysytään rahastonhoitajilta, että uskooko, että uusi karhumarkkina, että uskooko, että uusi nousumarkkina on alkanut, niin ainoastaan vähän yli 20% uskoo siihen uuteen nousumarkkinaan, ja yli 60% uskoo siihen, että tämä on vaan karhumarkkinaralli. Eli aika mielenkiintoisia tuloksia tähän kyselyyn, ottaen huomioon, että mitä tuolla globaaleissa indekseissä tapahtuu. Et toki jenkit on vielä
paljon ja selkeästi niin kuin ton edellisen huipun alapuolella, eikä yhtään niin vahvoja kuin nuo Euroopan indeksit, mutta siltikin ottaa huomioon niin kuin tämä pääomamarkkina, mikä on niin globaali, että kun nähdään, että osa indekseistä puskee siellä uusia huippuja, kaikki aikojen huippuja, niin jotenkin se karhumarkkinateesi on aika vaikea perustella tällä hetkellä ja yllättävää nähdä, että nämä rahastonhoitajat on niin vahvasti vielä tuossa karhumarkkinaleirissä ja yleisesti ottaen nuo rahastonhoitajat ei ole hyviä ajoittajia, että meillä on monta niin kuin dataa, jotka kertoo siitä, että usein kun nämä rahastonhoitajat on tosi karhumaisia tai tosi härkämäisiä, niin on parempi niin kuin kontrata niitä noin ajoituksen kannalta, että siinä mielessä ei kannata uskoa myöskään liikaa sitä, että mitä he on mieltä tästä niin kuin tilanteesta. Mutta aika mielenkiintoista silti, että ammattilaiset on tässä vaiheessa tätä mieltä, kun nähdään näin laajalasta vahvuutta tuolla globaaleissa indekseissä. Äsken puhuttiin valtion velkakirjojen koroista, mutta täällä keskuspankkien ohjauskoroissa, niissä ollaan päästy taas uusiin huippuihin. Joo, ja nimenomaan niissä odotuksissa, että missä se on se kaikista korkein taso, minne keskuspankki tulee nostamaan sitä korkoaan. Että tämä on aika pitkään, etenkin tuolla Jenkeissä, toi sininen kuva ja mennyt sivuttain tässä 5% tuntumassa, mutta nyt tosiaankin viimeisten parin viikon aikana, kun ollaan saatu niin vahvaa talousdataa sekä sitten myös vähän yllättävää inflaatiodataa, eli korkeampaa inflaatioa, mitä ollaan odotettu tai toivottu, niin nämä odotukset on jatkanut nousua nyt niin Euroopassa kuin Jenkeissä. Ja tosiaankin odotetaan, että se korkein taso, joka saavutetaan tuossa kesän alkusyksyn aikana, on tuolla selkeästi yli 5%. Ja tässä seuraavassa kuvassa nähdään, että mikä se on se ohjauskoron taso yli ajan. Eli tässä nähdään, että se odotus on, että se lähtee laskemaan sitten tuosta huipputasosta, mutta tämäkin on kääntynyt tämä käydä siten, että se huippu on korkeammalla kuin aikaisemmin ja samaan aikaan odotetaan, että se pysyy siellä korkeammalla pidempään kuin aikaisemmin. Kun vielä tuossa alkuvuodesta uskottiin, että päästään sinne ehkä 5%, ehkä jäädään alle 5% ja se lähtee laskemaan hyvin nopeasti sieltä tuossa syksyn ja ensi vuoden aikana 4% ja alle 4%, niin kuten tästä kuvaajasta nähdään, niin aika pitkälle mennään vuotta 2024, kunnes päästään edes tuonne 4% tasolla ja sitten vasta ihan vuoden 2024 lopussa päästään alle 4%. Eli nämä on näitä odotuksia, jotka elää aika nopeasti, niin kuin ollaan viime kuukausina nähty, mutta se muutos näissä odotuksissa on ollut tosi selkeä tässä hyvinkin lyhyessä ajassa ja siten se muodostaa kyllä pientä uhkakuvaa ja sitä lisäuhkakuvaa tuonne markkinalle tällä hetkellä, että noi näin korkeat ohjauskorot ja etenkin kun se vaikutus tulee viiveellä näistä korkeammista ohjauskoroista tuonne talouteen, niin vahvistaa ainakin sitä pelkoa siitä, että se talouden jarrutus näillä 5% koroilla tai ainakin yli 4% koroilla niin tulee olemaan vahvempi kuin aikaisemmin, koska tosiaankin se toivo oli käytännössä se, että tämä inflaatiopiikki ohitetaan nopeasti, korkoja voidaan laskea sen jälkeen aika nopeassa tahdissa, niin nyt ollaan niin kuin tämmöisessä higher for longer ajattelussa ennemminkin, eli nostetaan korkeammalle kuin aikaisemmin hinnoiteltiin ja pysytään siellä selkeästi pidempään siellä korkeissa koroissa. Ja tämä on niin kuin tekijä, joka kyllä muodostaa uhkaa tuonne koko talouteen ja tuloksiin ja sitä kautta tuonne osakemarkkinoiden puolelle kanssa alkaa nousemaan niitä uusia uhkakuvia kanssa. No ennen kuin Jenkeistä ja Euroopassa ruvettiin nostaa korkoja, niin jotenkin narratiivi oli se, että korkoja ei voida nostaa ihan vaan siitä syystä, että talous tulee kaatumaan muuten, koska ollaan totuttu tähän nollakorkoympäristöön ja sitten varsinkin jos niitä korkoja nostetaan tosi nopeasti, tosi korkealle, niin siinä on semmoiset kerrannaisvaikutukset, että tämä korttitalo ei pysy kasassa, mutta onko tässä sitten joku muuttunut vai minkä takia yhtäkkiä vedetäänkin korot aika väkeväänkin tahtiin ylös ja ilmeisesti myös pidempään pysytään siellä korkealla? Joo, toi on hyvä huomio ja tosiaankin näyttää siltä, että se pelko siitä, että korkoja nostetaan ja se talousvaikutus, mikä sillä olisi ollut, niin se ei ollut ainakaan ehkä ihan niin väkevä, kun pelättiin silloin, kun oltiin siellä nollissa ja puhuttiin siitä, että korkoja ei voi oikein nostaa mihinkään. Nyt kun ollaan kohta tuolla 5% Jenkeissä, 3,5 taidetaan olla Euroopassa kohta, niin siltikin ainakin toistaiseksi talous on pysynyt suhteellisen vahvana. Mutta tässä on niin kuin hyvä kysyä sitä, että mikä se on se viive ja kauan kestää, että nähdään se todellinen vaikutus. Et jos mietitään vaikka täällä Euroopassakin asuntolainojen korkoja, jotka etenkin täällä Pohjoismaissa on sidottu näihin lyhyempiin korkoihin yleensä, jotka on muuttuva korkoisia. Jenkeissä ne on pysyvä korkoisia, eli käytännössä asuntolainojen korot ei juurikaan muutu Jenkeissä.
Vaikka käytiin tuossa lounaalla aikaisemmin, niin kaikkien meidän asuntolainojen korot, niin kenelläkään ei ole vielä päivittynyt sille korkeammalle tasolle, että kaikki eletään vielä käytännössä siellä nollakorkotasolla, että se pomppaus tapahtuu meillekin vastossa loppukeväästä tai alkukesän aikana, jolloin käytännössä se muutos vasta näkyy, ja näin on varmaan niin kuin monella muullakin, eli se tulee niin pitkällä viiveellä, että me ei vielä nähdä sitä vaikutusta lähellekään kokonaisuudessaan näistä korkeimmista koroista, ja siten se on niin kuin iso kysymysmerkki ja semmoinen tuntematon tekijä toistaiseksi, että kuinka vahva se vaikutus on. Että toistaiseksi on näyttänyt siltä ainakin, että se vaikutus ei ehkä ole ollut niin vahva, kuin ollaan pelätty näinkin korkeista koroista, mutta se todellisuus paljastunee tässä seuraavan 6-12 kuukauden aikana, että kuinka talous sitä kestää näin korkeita korkoja, mitä pidettiin käytännössä mahdottomina vielä vuosi tai 2 sitten. No tämä kaikki kyllä täsmää siihen, että kun joskus syssymällä oli se jossain Fedin puheessa ainakin väläytys siitä, että ajetaan jenkkien talous taantuman puolelle, niin kyllä tämä korkojen raju nousu ja niiden ylläpito ainakin tukee sitä teesiä. Joo, kyllä moni indikaattori edelleenkin puhuu siitä, että talous olisi menossa taantumaan. Että siinä mielessä hirveän vaikea tällä hetkellä vetää niin kuin selkeitä johtopäätöksiä, että mikä painaa vaakakupissa kaikista eniten, koska niin kuin samaan aikaan nähdään niin kuin semmoisia indikaattoreita, jotka ei käytännössä juuri koskaan ole väärässä sen suhteen, että ollaan menossa taantumaan, ja sitten toisaalta nähdään myös niin kuin selkeitä piristymistä taas niin kuin siellä talousaktiviteetin puolella, että se kuluttajaluottamus on lähtenyt elpymään, kuluttajakysyntä on lähtenyt elpymään, niin mikä se on niin kuin se kokonaisuus ja se netto, niin se on niin kuin jotenkin hirveän vaikea arvioida. Että niin kuin ollaan puhuttu, että toi korona oli se alkusysäys, joka sekoitti vähän niin kuin tämä talouden ja osakemarkkinoiden syklit. Ollaan niin kuin nähty tämmöistä niin kuin pomppuilua edes takaisin ja ei ole semmoista niin kuin selkeää. Jos aikaisemmin syklit on mennyt niin, että ollaan eletty semmoinen monen vuoden noususykli taloudessa ja sen jälkeen se vähän lyhyempi selkeä laskusykli, sen jälkeen taas noususykli ja näin edespäin, niin tuntuu siltä, että tässä niin kuin pompitaan niin kuin näiden nousu- ja laskusyklien kanssa edes takaisin ja välillä niin kuin jossain ollaan siellä noususyklissä ja jossain laskusyklissä samaan aikaan ja se nettovaikutus on niin kuin hirveän vaikea niin kuin arvioida, että kumman puolella loppupeleissä ollaan. Että Jenkeissäkin käytiin viime vuonna siinä teknisessä taantumassa, eli saatiin niitä pari kvartaalia, missä bruttokansantuote laski, mutta ne ei ollut varsinaisia jenkkien määritelmän mukaisia taantumia kuitenkaan. Ja nyt taas niiden taantumien jälkeen tuntuu, että kuluttaja-aktiviteetti on palaamassa vähän niin kuin nousukauden tyyppisesti, mutta sitten taas moni muu asia kertoo siitä, että ollaan mahdollisesti taas niin kuin vajoamassa, ei ehkä saman tien, mutta kohta taas sinne taantuman puolelle. Että hirveän vaikea vetää se niin kuin todellinen johtopäätös siitä, että missä mennään ja on niin monta niin kuin muuttuvaa, liikkuvaa tekijää tällä hetkellä, että käytännössä molemmat sekä sen karhuteesin että sen härkäteesin pystyy rakentamaan täysin uskottavasti ja niin kuin myymään vaikka mulla ja voin niin kuin allekirjoittaa molemmat, että toi on täysin mahdollinen ja toi on täysin mahdollinen. Ja etenkin nämä niin kuin viime ajan muutokset siinä etenkin tuon niin kuin korkotason suhteen on ehkä pikkasen kääntänyt sitä mun vahvaa härkäteesiä karhumaisemman puolelle, koska noin korkeat korot, jotka jatkuu pidemmän aikaa, niin niillä on niin valtava vaikutus ollut ainakin historiallisesti, että käytännössä kuitenkin aina melkein on seurannut se taantuma sit seurauksena. Et jos aikaisemmin mä itse ajattelin niin kuin härkäteesin todennäköisyydet siellä 75%, 80%, niin ne on tippunut ehkä niin kuin ainakin 5 tai 10% alaspäin. Eli uskon, että se karhuteesi on ainakin todennäköisempi kuin se on ollut aikaisemmin, kun uskottiin, että ne korot nopeasti lähtee laskemaan tässä. Mutta niin kuin ainakin tällä hetkellä osakemarkkina hinnoittelee aika härkämäistä teesiä, että sillä puolella me luultavasti niin kuin nähdään se kaikista niin kuin tehokkaimmin se hinnoittelu, koska ehkä kaikista paras tämmöinen niin kuin johtava indikaattori on kuitenkin se osakemarkkina. Eli kuunnellaan ja seurataan sitä, että mitä markkina kertoo hinnan suhteen ja se on ehkä niin kuin se paras indikaattori tässä seurata senkin suhteen, että mitä todella taloudessa tulee tapahtumaan seuraavaksi. Niin kuin me ollaan täällä TC:ssä useampaankin kertaan useammassakin jaksossa todettu se, että makrotalousdata ja yritysten tulokset, ne ei välttämättä liikuta osakemarkkinaa just sillä hetkellä edes odotettuun suuntaan, niin minkälaisia tekijöitä nyt sitten nois, jotka nimenomaan sillä lyhyellä aikavälillä liikuttaa sitä hintaa? No ostajat ja myyjät liikuttaa sitä hintaa lyhyellä aikavälillä ja näihin vaikuttaa myös se likviditeetti. Eli jos katsoo näitä kahta tekijää, niin taas on niin kuin positiivisia signaaleja tuolla markkinoilla.
että Heikki kirjoittaa just twiitissään, että tammikuussa Jenkeissä yksityissijoittajat paina osakkeisiin 1,5 miljardia päivässä, mikä on kaikkien aikojen yksityissijoittajien ostoennätys. Ja se on ihan mielenkiintoista tässä niin kuin ympäristössä, missä paljon nähdään uhkakuvia, niin kuitenkin yksityissijoittajat on näin niin kuin valmiita ottamaan riskiä ja ostaa osakkeita kovempaa tahtia kuin koskaan aikaisemmin. Et siinä mielessä hyvin mielenkiintoista dataa, ja Jenkeissä tuo yksityissijoittajien osuus siitä osakekaupasta ja se omistusosuus, mikä yksityissijoittajilla on tuosta osakevarallisuudesta, on huomattava ja myös semmoinen, joka oikeasti liikuttaa markkinaa. Jos vaikka täällä Suomessa se yksityissijoittajien osuus on niin kuin jotain, en muista tarkkaan edes, mutta se on jotain 10-15, tämmöistä alle 20% kuitenkin, niin siellä puhutaan niin kuin, varmaan yli 50% Jenkeissä, mikä on se yksityissijoittajien osuus siitä omistuksesta, ja siten se on niin kuin selkeästi niin kuin markkinaa liikuttava tekijä, että vaikka Suomen osakemarkkinassa liikuttaa enemmän nuo instituutiot ja kaikki muut. Mutta huomattavia ja merkittäviä tekijöitä, että tietyt sijoittajaryhmät on noin aktiivisia ja ostaa paljon siellä osakkeita, että loppupeleissä markkinahinta kuitenkin määräytyy siellä sen ostajien ja myyjien välisen tasapainon kautta. Jos se yksi argumentti on nimenomaan se, että Fedi tekee QT:tä ja vie likviditeettiä tuolta markkinalta, niin kuten aikaisemmissakin jaksoissa ollaan puhuttu, että osa keskuspankeista taas työntää edelleenkin sitä likviditeettiä tuonne markkinoille, niin nähtiin, että viime perjantaina Kiinan keskuspankki työnsi markkinoille kaikkien aikojen ennätysmäärän taas likviditeettiin. Eli koska näissäkin kaikissa pitää ajatella se nettobalanssi, eli mikä se on se kokonaisuus se markkinan kannalta, ei vaan sen yhden tekijän osuus ja mitä se tekee, vaan se kokonaisuus. Ja tästäkin nähdään, että se kokonaisuus on ollut taas siellä likviditeetin puolella, siellä plussan puolella, joka taas auttaa osakemarkkinaa. Eli näillä tekijöillä voisi lyhyessä aikavälissä olla selkeästi vahvempi vaikutus vielä kuin niillä ehkä niin kuin vähän pidemmän aikavälin makro- tai tulostekijöillä, jota pyritään tässä niin kuin samaan aikaan arvioimaan. Ja sitten taas teidän kysymyksiä ja meidän vastauksia. Kysymyksiä on tullut runsaasti noihin videoihin, kiitoksia siitä. Pyritään katsoa niitä aina tällainen aika ajoin täällä TC:n puolella. Mutta jos lähdetään itse asiaan, niin tässä ensimmäinen Jeanderbar kysyy, että miten Jukka debunkkaisit yleisen viisauden, että SP500 tekee pohjat vasta laman alkamisen jälkeen. Ehkä taantumakin voidaan käyttää tässä. Tällä perusteella lokakuun pohjat olisi vielä uhattuna, ellei tule soft landing ja lamalta kautta taantumalta vältytään kokonaan. Joo, se on totta, että yleensä niitä pohjia ei tehdä ennen kuin se taantuma alkaa, mutta niin kuin tässäkin jaksossa ollaan puhuttu, niin tämä talous- ja osakemarkkinasykli on ollut superouto nyt niin kuin koronan alkamisen jälkeen, ja mitä nyt on tapahtunut on se, että me lasketeltiin SP:n puolella 27%, Nasdaqin puolella yli 30%, niin kävin myös noita tilastoja läpi ja katsoin, niin ei käytännössä koskaan olla laskettu noin suuria prosenttilukuja ennen sitä taantuman alkamista. Eli nyt käytännössä niin kun ollaan jo laskettu aika semmoinen keskiverto karhumarkkinan verran jo ennen sen taantuman alkamista, joten vaikka se taantuma tulisi, niin tässä tapauksessa se niin kun yleinen viisaus, että se pohja tehdään vasta taantuman alkamisen jälkeen, niin ei välttämättä päde, koska myöskään niin kun tämä lasku, mikä ollaan nähty jo tähän mennessä, niin sitä ei oikeastaan koskaan ole tapahtunut aikaisemmin. Ja tähän voi oikeastaan lisätä vielä sen, että nyt, niin kuin tässä jaksossa ollaan puhuttu, niin talousindikaattorit antaa niin epäselviä merkkejä, että ei myöskään voida pitää varmana sitä, että ollaan menossa siihen taantumaan. Eli vielä on myös se mahdollisuus, että taantumaan ei koskaan mennäkään, etenkään siellä Jenkkien puolella, missä talous tuntuu olevan pikkasen vahvemmin vielä kuin täällä Euroopan puolella. Eli kiteytyksenä, niin ei tiedetä, mennäänkö taantumaan. Toisena se, että ollaan laskettu jo itse asiassa enemmän kuin mitä yleensä ollaan ennen taantumia. Ja kolmantena se, että tämä on loppujen lopuksi aika keskiverto karhumarkkina, mitä nyt ollaan tähän mennessä nähty. Just näin. Ja sitten seuraava, eli YouTube81 kyselee, että mistä tuo meikäläisen Long SPX-tuote on löytynyt tuolta Nordnetin palvelusta, ja hän on varmaan ilmeisesti mennyt sinne Nordnet Markets-tuotteiden puolelle, eli kun tuolla on erikseen Nordnet Markets-tuotteita, joissa ei ole sitä välityspalkkiota, jos se kauppa on vähintään 100 arvoinen, ja sitten taas tuolta muut viputuotteet koodasta löytyy myös sitten näitä muiden liikkeelle laskijoiden viputuotteita, eli todennäköisesti tämä kaveri on eksynyt tuonne Nordnet Markets-puolelle, ja siitä syystä tämä kyseinen tuote, koska se ei ole Nordnet Markets-tuote, niin sitä ei ole myöskään löytynyt Nordnet Markets-tuotteiden seasta.
Joo, ja ehkä lisäyksenä ja tarkoituksena vielä tuohon, niin tosiaan täältä muut vipputuottajat alta, niin täältä löytyy ne kaikki, vaikka Unlimited Turbot tässä tapauksessa, mitä kysyttiin. Eli myös ne Nordic Markets Unlimited Turbot sekä kaikkien muiden liikkeeseen laskijoiden turbot löytyy tuolta niin kuin samasta valikosta. Ja tuolta ylemmästä valikosta löytyy vaan Nordic Markets-tuottajat. Ja tosiaan niiden muiden liikkeeseen laskijoiden tuotteisiin tulee sitten ne välityspalkkiot siihen näiden muiden kulujen päälle, mitä noihin tuotteisiin liittyy. Kannattaa ottaa se huomioon, jos käyttää muita kuin Nordic Markets-tuotteita. Ja nyt varmaan joku ihmettelee sitten tuolla kameran toisella puolella, että minkä takia mä oon nyt tämän tuotteen ottanut, missä on välityspalkkiot, mutta lähinnä se on siitä syystä, että vaikka mäkin maksan siis tosiaan pienen välityspalkkion tuosta, muistaakseni 6 € oli tuosta kaupasta, niin kyseisessä tuotteessa oli vaan sellainen stop-loss-taso, minkä nimenomaan halusin. Eli se oli oikeastaan se syy, minkä takia mä nyt sitten tulin valinneeksi just tämän kyseisen tuotteen. Totta kai välillä tulee otettua Markets-tuotteita, välillä sitten muitakin, mutta tällä kertaa niin se osui nyt sitten tuohon. Ja kun se strategia mulla on vähän niin kuin just se, että haetaan iso vipu tai sitten mennään nolliin, niin silloin se pitää olla aika eksaktisen tietyn tason, jotta mä pääsen siihen haluamaan lopputulokseen. Ja sitten totta kai loppuu vielä kurkkaus meidän salkkuihin, ja ilmeisesti sullakaan ei, Jukka, tällä hetkellä ole salkussa yhtään mitään, että flättinä ainakin toi käyrä näyttää menevä. Joo, tosiaankin viime perjantaina taas myin kaikki pois salkusta, kun näytti siltä, että SP500 tippuu tuon 20 eman alapuolelle, ja sitten ehkä niin kuin luvassa on vähän vielä syvempi korjausliike tuolla markkinoilla. Eli mennään taas hetken aikaa ilman positioita. Se on hyvä positio treidaajalle, että ei ole mitään positioita silloin, kun ei ole mitään selkeää näkemystä suunnasta, ja se ehkä tuottoriskisuhde ei ole parhaimmillaan siellä markkinoilla. Eli odotellaan taas seuraavaa paikkaa. Ehkä niin kuin se strategia ja strategian muutos ehkä niin kuin tälle vuodelle on ehkä se, että pyrin olemaan vähemmän aikaa tuolla markkinalla silloin, kun on niin kuin parhaan tuottoriskisuhteen paikkoja. Viime vuonna tuli oltua ehkä vähän liikaakin tuolla markkinalla, ja sen takia se salkun heilunta oli ehkä vähän niin kuin turhankin suurta, että ne oli aika isoja ne pudotukset välillä ja ne nousut välillä, että pyritään ennemmin tämmöiseen vähän tasaisempaan tekemiseen ja haetaan sitä kautta niin kuin semmoista hyvää tuottoa tälle vuodelle, että kuitenkin ei ole vielä edes 2 kuukautta menty eteenpäin ja ollaan tuossa 12% tasoilla, niin ennemmin mennään sellainen niin kuin hitaasti ja varmasti ylöspäin kuin isolla volatiliteetilla ja isolla riskillä. Ja sullakaan ei viimeisen viikon aikana ottaen olla isompaa liikettä salkussa, vaikka viime jakson nimi olikin, että Tuomas aloittaa treidaamaan. Joo, ei ollut tarkoituskaan mitään tämmöistä niin kuin äkästä päivätreidausta tai skalppausta ruveta harrastaa, että pitäisi kumminkin töissäkin käydä, että siinä ei kahta hommaa kerkeä kyllä tekee, mutta tämä tosiaan longituote, mistä oli äskenkin puhetta, se on edelleen se viimeinen häntä siellä salkussa, mistä tulin osan myyneeksi jo ihan hyvällä voitolla, mutta nyt varmaan tulee ehkä tässä jakson kuvausten jälkeen myytyä sekin ja otettua ne irti, koska niin kuin sanoit tuossa just, niin nyt markkina on valahtanut sinne 20 liukuvan alapuolelle. Veikkaisin jopa, että markkina tulee sinne 50 tai jopa 200 liukuvalle hakemaan taas vähän vauhtia, ja sieltä mielellään ottaisin kyllä taas uuden longituotteen salkkuun ja ratsastaisi sillä taas sitten ainakin jonkinnäköisen pätkän, mutta tällä hetkellä niin on enemmän kallistunut siihen, että nyt tässä viikon, ehkä 2 aikana, niin mennään ennemmin alaspäin kuin ylöspäin. Mutta jäädään odottaa parempia treidipaikkoja ja lopetetaan tällä kertaa tähän näin. Muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Kommentoi, heitä kuperkeikka. Mitä näitä nyt on, te tiedätte. Nähdään ensi viikolla, morjens. Hyviä treidejä.